ihminen, joka on edustusampuja lähdössä MM-kilpailuun ihan pärjäämään ja ottaa mitalia. Jukka Sasi, Asehistorialiitto. Esineellä voi olla kansallinen arvo ja niin kuin täällä Jussi Peltola sanoi, on henkilökohtainen muistoarvo. On tärkeää ihmisen historiassa muistaa joku papan tai enon ase. Kuten Markku Tuominen sanoi, myöskin aseita, jotka ovat romuja, niin ei niitä oikeasti kannata säilyttää. Ja nyt meillä ei toimi ollenkaan vaihtoperiaatteeksi. Meillä voisi olla tämmöinen järjestelmä, että metsästäjä, kun ampuu haulikkonsa välissä, menee sanoo poliisit, että katsotaan huono. Poliisi niin paljon, että se onkin vaarallinen, että ostatko uuden haulikon? Jo ostan, että mä jätän tämän vanhan tänne, niin siitä saisi suoraan luvan uudelle vastaavan laitteen. Nythän metsästäjä ostaa uuden haulikon ja sitten se vanha jää jonnekin nurkkiin ja tämä nyt ei pelkästään metsästä. Se ase, kun se on vähän arvo, niin siitä ei välttämättä pidetään huolta, koska saattaa jossain vaiheessa hävitä. Eli miksi me ollaan järjestelmä, että jos ase hajoaa, niin menee poliisille, kato, meni rikki. Siinä sitten se, vähän jätätkö pystyyn tänne, joo, tuossa on uusi lupake, ostaa uusi samanlainen pysty. Tämä puuttuu kokonaan, tämä vaihtelee nämä hinnat, mitä tässä puhutaan, niin tämä ei toimi tietyllä olla tämmöinen terve kauppa. Että jos tämä olisi tämmöinen järjestelmä käytössä, niin sitä romuasetta tulisi pois sieltä. Se olisi paljon järkevämpi kokonaisuuden kannalta. Kyllä. Sitten, no niin, otetaan nämä kaksi juurettaa puheenvuoroa. Siinä tässä ainakin sulta edessä oli ensiksi jo oletan. Joo, Visa Eronen, Suomen Riistakeskus. Vielä ei nyt itse asiassa ihan tähän arvovuosiin tai näihin asioihin liity, mutta mun mielestä kun puhutaan aseturvallisuudesta ja sitten tässä aiemmin puhuttiin näistä itsemurhista, liitettiin tämä aseturvallisuus siihen, niin mitä itselläni piiristä ja kauempaakin on kokemuksia siitä, miten Suomessa järjestelmä toimii, jos ihmisellä on paha olla. Jos ihminen alkoi itsemurhaa ja tarvitsisi lääkärin tai jonkun asiantuntijan apua, kun se menee sitä hakemaan tuolta terveyskeskuksesta, niin jos ei sillä isoa lompakkoa itsellä ole, niin kyllä se harvinaisen nihkeetä ja huonoa se avunsaanti on. Et kyllä sillä puolella se liippaa aseturvallisuutta toki, mutta enemmän ehkä näitä itsemurhia, mitkä tähän keskusteluun on tuotu THL:n kautta, niin sillä puolella olisi paljon tehtävää. Sen ymmärrän, että se maksaa paljon rahaa, mutta kai tässä keskustelussa ihmiselämä arvotetaan aika korkealle, että sitä rahaa pitäisi löytää. Ja sillä rintamalla olisi saatavissa paljon hyvää aikaa muuallakin kuin aseturvallisuuden piirissä. Sitä ei pitäisi unohtaa, kun näistä asioista keskustellaan. Kiitos. Nyt oli siellä. Joo, Ala-Alu ja MPK. Palaan vielä tuohon niin sanottuihin luvattomiin tai laittomiin aseisiin ja toivon, että jatkossakin huomioidaan kuitenkin se, että jokainen niin sanotusta luvattomasta kierrosta lupakäytännön piiriin saatu ase on samalla saatettu myös valvonnan